pitää näitä tämmöisiä syksyn värisiä vaatteita. Ja sitten joka aamu mä mietin, että voi vitsi, mulla ei mitään päälle pantavaa, vaikka mulla on ihan miljoona vaatetta. Ja sitten mun tuttava, joka teki näitä analyysejä, tuli mua vastaan kaupungilla ja kysyi, että no mikäs sulla on ja musta miten niin, että mulla on tämmöinen hieno tämmöinen oliivinvihreä pusero ja mähän on siis niitä viimeisen päälle väreissä. Sanoin, että hei, sä näytät aika väsyneeltä tuossa värissä, että mä teen näitä analyysejä, niin onkohan sut analysoitu? Mä oon syksy. Sä et ole syksy, että voidaanko tehdä uudestaan. Sitten tehtiin uudestaan ja sitten mä aivan onnellisena lähdin sieltä niiden omien värieni kanssa, jotka mä olin kaikki pakannut ja heittänyt keräykseen. Kaikki tumman siniset jakkupuut ja kaikki mahdolliset sieltä kaapista, koska mä oon semmonen. Mä oon nyt tää, kaikki muu pois ja nyt mä teen tätä. Mut sitten tosiaan kun mulle tuli niinku hyvä fiilis, mulla on aina päälle. Mun ei tarvi ollenkaan ajatella, että mä tiedän, että mun kaapista löytyy aina jotakin. Ja siihen perustui myös tietenkin sitten se pukeutumisneuvonta. Eli ajatus olisi, että jokaisen kaapista löytyisi aina jotakin. Ja mä tietenkin mielelläni myyn näitä omia tuotteitani, mutta teen myös sellaista, että sit niistä ihan omista vaatteista voidaan katsoa ne, mikä on parhaat mahdolliset, raivata vähän huonompia pois ja sitten tehdä sellaisia uusia yhdistelmiä. Että aika monella on kaapissa tosi kivoja vaatteita, mitä ei tule käytettyä. Ja jos ne on siis oman värisiä, koska se on yksi syy, miksi usein hyljeksitään sit niitä vaatteita, että se olikin sitten sieltä väärästä värikartasta ja sun sisäinen värimaailma kertoo, että tämä ei ole mun juttu. Niin sit sä et pidä sitä. Vaikka ihan tosi kiva pusero, ihan tosi kiva. Et minkä mä oon ostanut tän, mutta miksi mä aina katon, että no en mä sitä kuitenkaan laita. Sä laitat sen nyt takaisin kaappiin ja sit sä huomaat, että sulla on siinä hintalappu vielä vuoden päästä. Että kyllä tää on ihan kiva, mutta miksi mä en pidä tätä? Niin yleensä se tarkoittaa sitä, että se on sitten väärästä värimaailmasta ja se jää sen takia käyttämättä.